iltaa. Tuli tässä taas 3 viikkoa ensimmäistä kertaa. Tultua hallille vähän värkkäämään, kun taloremontti oli tässä välissä. Ja haaveena olisi viikonloppuna lähteä Lapualle ajamaan vähän siitä. Sitten autobussit purkaa ja hiittää mun huulit kaikkiin. Niitten kanssa viikot tapeltiin ja pakoumustien kannakin vielä tehdään uusiksi. Ja jotakin pikku hieno sääntöä. Ja sen jälkeen mahdollisesti voisi auto toimia. Taisi päivää ajaa. Ilmoittauduin tuohon Slademasters-sarjaan, kun näyttäisi, että se voisi olla ainut sarja, mitä tälle kaudelle ajetaan. Ja pääsisi johonkin ajamaan vähän kilpaan. Saisi jonkunlaista makua siihen hommaan. Pelipoja Pemariin tuosta pohoja maalattiin ja seuraavaksi sitten sakseli hiekka puhalluttaa ja maalata. Ja saisi ruveta laittaa senkin pyörilleen, jos silläkin pääsisi kesällä muutamaan veo ottamaan.